Morjesta vaan kaikille, tervetuloa taas Oskar Ryskunen ja pari. Ja niin kuin näette, tänään ollaan matchmakingissa ja ai, tällä kanavalla päästään kuvaamaan matchmakingia. Meillä on jännä tiimi, meillä on aika monta, 4 soldieria, 1 scoutti ja minä medikkinä. Et joko tää toimii tai sitten tää ei toimi, mutta just tää on ymmärrä aivan loistavaa, kun me pääsen pelaamaan tätä kanavalla niinku. Vähän vihuttaa, kun mä kuvasin tässä aamulla 2 jaksoa TF. En matchmaking oli aamulla ja ei ollut ketään pelaamassa. Niin, me oli laittanut tänä aamun actionia, että se tallentaisi eri kansioon minun mikkitiedoston kuin muun videon ja audion. Niin, se oli, en tiedä, se ei tallentanut, että siinä on vaan minä suu liikkuu, mutta mitä minun ääntä ei kuulu. Peliääntä toimii kyllä, mutta en minä sitä voi käyttää. Et sen takia vähän vituttaa, mutta minä nyt ajattelin, että tänään jotain edes kuvaa, niin nyt pääsin, kun vähän keskipäivän, niin matchmakingiin jopa pääsee. Miksi meillä on 2 medikkiä? Eikö meillä ollut ihan sama? Ehkä me voitetaan sille. Tai oikeastaan ehkä me voitetaankin jopa ihan. Tää, mie nimeen tän videon sit en nimeen läpinäks, tää on matchmaking, että mä mielet vielä, että tässä droppaa ase, niin sitä ei voi enää saa takaisin. Paras superi ikinä, mut ehkä tästä tulee jotain. Merikille vähän enkkaa. No meidän molemmilla tavallinen on. No se muuten miettii, että meidän molemmat medikit on hyviä. Tuo delirio, niin se päätti nyt, että minun pitäisi pokettaa sitten. En mieti, että selvetin takia minun pitäisi. Ei minulla ole annettu sääntöjä. Mietin ihan mitä haluan. Vaikka siinä ehkä pitäisikin, mutta en minä jaksa. Minä hiilan koko tiimiä. Ei tässä ole. Ehkä niinku jossain TF2 Centerissä on jootoltu ja kukaan defensive ja kukaan attacking on soltu, mutta mie en lähde niin jaksa. Kuka tarvii? Oho, väärä. No jes. Noni. Siis hei. Ja Uberi! Napannut ne kaikki, ei sulla kuin panokset. Jei. Se meni. Joo, tää voitetaan, tämä voitetaan. No, pelataan. Kato, siellä on soldieri. Niin, että jos pelataan TF2 Centeri, niin me oltaisiin ihan saman tien niin kuin menty. Seuraava erä tosin näköjään on tuo, että voi käydä tappaa kaikki, jos siellä on joku elossa piilossa. Siellä tarvii vähän enkkaa. Vähän enemmänkin ehkä. Oh, meillä on kaikki jo taistelukentällä. Ai, meillä on kato yksi scouttikin. Sit heid on nyt. Scoutti. Ehkä mien mee ihan tuonne keskelle. Koska me ei tiedä tuo pyro ammuiden. Oh, me palautetaan medikin, hyvä. Hyvä. Niin tässä on siisti tuo First Blood, se on tosi siisti. Tota mietin, että miksi me näen tuon pyrot tuossa ylhäällä. Niin tässä on vielä, että hudit ei oikeastaan toimi tässä. Ei. Koka puolustamassa, niin mitä sillä voi. Ai, täällä ei olekaan vaihtoehto tää. Minä olen ihan varma. Ei täällä ainakaan äsken ollut kylitsikriäkkiä, mutta mikä siinä saadaan tapahtua kaikki. Ah, niin sen takia, joo, nyt näkyy, koska minä niinku. Joo, okei, eli niiden soltti ja scoutti on dead. Ja pyrokin on dead. Ne kaksi merikkiä sitten
scoutti. Hyvin menee. Hyvä scoutti siellä. Aujana kaikki. Oh, ai pyroki tuli jo takaisin peliin. Sitten on yksi jätkä jahtaimilta. En pelastan. Eli niilläkin on scoutti, selvä. Tässä pitää parhaakseen. No niin, just scoutti. Se on just kun nuo scoutit pystyy tommoin tulee. On aika iso pingi. En tiedä miksi. Onks tää mikä Luxemburgin on? No, sekin on melko lähellä, mutta silti just tuon opin. Hei, me voi nyt hävitä, Mä en ole äsken niin hyvä putki menossa. Nyt ei voi hävitä. Me hävittiin. Se on tasoissa. Pitää voittaa tuo ensi roundi. Kaikille lisää enkkaa tossa. Se voi Rocket Sampailla. Medikillekin vähän. Mikä tästä patsilta? Mikä meidän tiimitilanne nyt on? Jaa, eipä. Ihmeellisempi ihan samanlainen. Kai, joo. Ihan samanlainen. Meidän toisen medikillä vähän huono pingi myös. Kuka? Ai kato! No niin. Vittu kun vois niinku puolustaa meitä. Me ei ihan niinku voi sekä samaan aikaan hiilata tai puolustautua, eikä me ole kauhean hyvä puolustautu pyroa vastaan, joka tunkee suoraan naamalle liekkeen. Eikö sä ruveta kommentoimaan, mutta... Siellä olisi vähän parempi, kun me pääsee rankappaamaan, niin sit pitäisi olla enemmän ihmisiäkin. Se olisi tosiaan siisti, jos niinku voisi niinku vaikka ihan perus... Jos ei olisi matchmakingissä, silti voisi niinku nähdä toisen rankin, niin silloin voisi niinku päätellä, että onko hyvä pelaaja vai huono pelaaja. No voi... En nyt ihan osuttu. Ohoho, se oli hyvä. Noniin. Nyt jätkät, nyt puolustusta vähän kehiin. Pyro, ei, no, en suostu. Hoitin sen, hyvä. Ja merkki otti, ei kun, ei sieltä mennytkä senkaan. Nyt joku hiilaa sitä Ikeaa. Se ei ole varmaan sen oikein nimi, että se on joku tiimi tai joku kuitenkin ihkeä helppo sanoa, että olisipä. Nyt puolun ampukaa se. Noniin, nyt ei voi tehdään. Tää on minun kohta Uberi. Et muuten tuu tappaa mitä, et! Et tuu! Noniin. Mitä siut? Ikea, let's go! Let's fucking do this! No niin! Näin sitä pelataan. Meet your winner! Onneksi meillä on tää tauntti vielä. Tää on niin loistava. Vittu oli hyvä. Hohoho, mitalleja. Niin paljon mitalleja. Katsotaan paljon tuli ränkkiä lisää. Tässä on vaikea ränkapata, mutta helppo disränketä. Vähän niinku CS:ssä kuulma. Jei.
Tota, mie päätän tän tähän, mie menettiin uutta matsia. Mutta onneksi nyt tää toivon mukaan toimii. Mut joo, mä nähdään ensi videossa. Moro! Oh, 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 oh